Okei. Koska uutta Ragejoona-videota ei ole tullut aikoihin, niin ajattelin, että olisi varmaan aika taas palata näiden pariin. Joten, koska ilmoitin, että ainakin seuraava jakso tulisi vielä koskemaan animea, niin ajattelin, että tällä kertaa valitsisin ja puhuisin omasta suosikkisarjastani kautta aikojen. Code Geass, Hangyaku no Rouge, englanniksi Code Geass, Roots of the Rebellion, on kyseisen sarjan nimi. Sarja jakautuu kahteen tuotantokauteen, jotka ovat nimetty ihan vain Code Geass ja Code Geass R2. Tässä arvostelussa käyn läpi molemmat näistä kausista läpi. En aio keskittyä Boukoku no Akitoon ja muihin sivutarnoihin, mitkä sijoittuvat samaan maailmaan, koska se olisi vain hieman liikaa yhdelle arvostelulle. Joten jätetään ne sivutarnat sitten omiksi arvosteluihinsa sitten syssymmällä. Eli Code Geass sijoittuu maailmaan, jossa Britannia on vuoteen 2017 mennessä, joka on siis vuosi, josta sarja alkaa, valloittanut yli puolet maailmasta. Käyttämällä Knightmareksi kutsuttuja sotakoneita, maat, kuten Japani, kokevat täyden murskahäviön. Ja koska kyseessä on animesarja, niin Code Geass tietenkin sijoittuu Japaniin, joka on häviön jälkeen muuttunut yhdeksi maailman kurjimmista alueista ja nimetty uudelleen Area Eleveniksi. Päähenkilönme on nimeltään Rouge Lamberouge, joka elelee melkein tavallisen britannialaisen koulupojen elämää Area Elevenissä, pitäen huolta kävelykyvyttömästä ja sokeasta pikkusiskostaan Nanalista ja pelataan shakkia harrastuksekseen. Rootsilla on kuitenkin salainen unelma, jonka aikoo joskus toteuttaa. Eli toisin sanoen, hänen unelmansa on jonakin päivänä kukistaa Britannian imperiumi. Syy, miksi hän tahtoo tehdä sen, on kuitenkin jotain, mitä en aio tässä videossa spoilata teille katsojille. No, erään päivänä hän on palaamassa ystävänsä Rivatsin kanssa kotiin, kun hän yhtäkkiä kohtaa japanilaisten vastarintaliikkeen jäseniä. Nämä ovat varastaneet säiliön, joka oletettavasti sisältää myrkkykaasua. Japanin nykyinen johtaja ja Britannian keisarin poika Clovis La Britannia lähettää vastarintaliikkeen perään omat erikoisjoukkonsa, ja Rouge tahtomatta joutuu keskelle takaa ajoa. Pian, kun Britannia lähettää pieniä vahvistuksia, niin Rouge tapaa uudelleen lapsuuden ystävänsä Susaku Kururugin, joka on liittynyt Britannian armeijaan, vaikka onkin japanilainen syntyperältään. Kaksikon tavatessa säiliö avautuu, ja sen sijaan, että siellä olisikin myrkkykaasua, niin siellä onkin vihreähiuksinen nainen. Rouge ja Susaku ovat ymmällään, että mitä on tekeillä, kun Britannian joukot tulevatkin yhtäkkiä paikan päälle ja ampuvat Susakun yrittäen ottaa naisen takaisin. Vihoinen yrittää jo ampua Rougeakin, mutta nainen hyppää tielle, ja luoti osuukin häneen. Rouge luulee jo lopun tulleen, mutta viime hetkellä jo kuolleeksi luotu nainen, jota siis äsken ammuttiin päähän, tarrautuu Rougen käteen ja vie tämän jonkinlaiseen mielen sisäiseen maailmaan. Tässä maailmassa nainen kysyy Rougelta, että jos tämä tahtoo voimaa kukistaa Britannian, niin nainen on valmis antamaan tämän voiman Rougen haltuun. Mutta vastalahjaksi Rougen on tehtävä naisen hyväksi jotain tulevaisuudessa. Vailla vaihtoehtoja, Rouge tietenkin suostuu. Näin Rouge saa naiselta lahjaksi Geass-nimisen voiman, jonka avulla Rouge pystyy antamaan kenelle tahansa minkä tahansa käskyn, jota käskytettävän on pakko totella. Rouge käskee Britannian sotilaita tekemään itse murhan ja näin pääsee pälkähästä. Seuraavaksi Rouge päättää käyttää Geassia ja aloittaa unelmansa toteuttamisen. Hän auttaa Japanin vastarintaliikettä taistelussa Britannian armeijaa vastaan ja uskomattomien strategisten taitojensa avulla, jotka ovat kehittyneet vuosien shakkikokemuksella, kääntää taistelun Japanin voitoksi. Susaku kuitenkin, joka onkin vielä hengissä, saa once in a lifetime -tilaisuuden ja saa ohjattavaksi vasta testikäytössä olevan huippumodernin Knightmaren Lancelotin, ja saa Britanniota tehtäväkseen vain voittaa taistelu.
Susaku todistaa pystyvänsä ohjaamaan Nightmarea odotettuakin paremmin, ja Lancelot ylittää kaikkien paikalla olevien odotukset. Taistelu päättyy periaatteessa tasapeliin, ja Rurouts alkaa toteuttamaan suunnitelmaansa ja ottamaan Japanin vastarintaliikettä haltuunsa. Hän luo itselleen alter egon Zero, joka toimii vastarintaliikkeen johtohahmona. Saadessaan vastarintaliikkeen haltuunsa, Rurouts aloittaa kapinan Britanniaa vastaan. Samalla Susaku, näytettyään kykynsä pilottina, pääsee Britannian NS-salaiseksi valttikortiksi ja alkaa saamaan itselleen nimeä sotilaana. Arkielämässään Susaku kuitenkin käy edelleen koulua ja hänet siirretään kuin sattuman kaupalla samaan kouluun kuin mitä Rurouts käy. Näiden kahden ystävyys herää jälleen samalla kun Zerosta ja Susakusta alkaa sodassa kehittymään toistensa arkkiviholliset. Tämä tarina parhaista ystävistä, jotka ovat tietämättään toistensa viholliset, on kirjoitettu sanoin kuvaamattoman upeasti. Juonikuvioita ja juonen käänteitä on juuri sopiva määrä, ne sopivat aina todella hyvin kohtiin, joihin ne on sijoitettu. Molemmilla päähenkilöillä on se hyvä, että myöskin antagonistisempi puolensa, joka tekee heistä myöskin todella mielenkiintoisia hahmoja. Muitakin tarinapolkuja totta kai on, kuten Rurutsin perhe-elämä ja suhde tyttöystävään Charlie Fenetteen, kuin myös Susakun ihastuminen Eufemia-nimiseen neitoon, ja sitten on tietenkin Lulutsin aloittama sota Britanniaa vastaan. Näitä polkuja on todella suuri määrä, ja kaikki näistä on jollain tavalla kytköksissä päätarinaan tavalla tai toisella. Siinä se tarinan alkupuoli suunnilleen olikin. Paljon jäi selittämättä, mutta en usko, että niitä olisi oikein pystytty selittämään antamatta kunnollisia spoilereita. Tai jos olisin alkanut selittämään jotakin, niin se olisi todennäköisesti vain johtanut toiseen asiaan, joka jäisi selittämättä sitten taas vaihteeksi. Code Geassin hahmot ovat helposti yhtiä parhaimmista, mitä olen koskaan nähnyt. Rurouts ja Susaku ovat niin loistavia hahmoja, että voisin puhua molemmista vaikka tuntikausia, mutta koska en tahdo spoilata heistä mitään suurta, niin en aio kuin vain raapaista pintaa heidän kohdallaan. Rurouts on varmaankin oma suosikkihahmoni, mitä olen koskaan nähnyt. Tästä miehestä uhkuu persoonallisuutta ja tunnetta, hän on äärimmäisen älykäs ja onnistuukin teoillaan jättämään katsojan sanattomaksi suunnilleen joka ikisessä jaksossa, mitä sarjassa on. Hänen yksityiselämänsä on todella mukavaa seurattavaa ja antaa hahmolle sitä mukavaa inhimillisyyttä. Ainoa asia, mistä monet fanit eivät oikein pidä Rurutsissa, on Rurutsin pieni itsekkyys. Rurouts nimittäin ei aina välitä liittolaisistaan ja on aika huono häviäjä. Eli melko antagonistisesta hahmosta on kyse. Tämä saattaa olla monelle faneille esteenä Rurutsin suhteen, mutta itse en ole ikinä nähnyt siinä oikein ongelmaa. Tämä vain näyttää, että Rurutsikaan ei ole täydellinen ja että hänen persoonallisuudessaan on hieman paranneltavaa. Susaku puolestaan on huomattavasti Rurutsia mukavampi henkilö. Siinä, missä Rurouts on kyllästynyt odottamaan ja tahtoo hoitaa asiat mahdollisimman nopeasti, niin Susaku yrittää aina hoitaa asiat ensin ilman väkivaltaa. Ja jopa taistellessaan armeijassa Susaku pyrkii aina pitää kuolonuhrit mahdollisimman pieninä. Susaku arvostaa ystäviään todella paljon ja on aina valmis auttamaan heitä. Älykkyydeltään Susaku ei ole kuitenkaan lähimainkaan Lulutsin tasolla, ja tämä on hänen isoin heikkoutensa Susakun ja Zeron välisessä sodassa. Susakunkin persoonallisuudessa on ne omat ongelmansa, jotka osoittavat, että kukaan ei ole täydellinen, mutta valitettavasti niitä ei voi kertoa ilman vakavia spoilereita. Kolmas päähenkilö onkin sitten, uskokaa tai älkää, se vihreähiuksinen nainen, joka antoi Rurutsille Geassin. Häntä kutsutaan Siituuksi. Siitu on todella mysteerinen hahmo. Hän vaikuttaa kuolemattomalta ja tuntuu huomattavasti vanhemmalta kuin miltä vaikuttaa. Ja lisäksi Siitu on yksi niistä hahmoista, joista on, ainakin omasta mielestäni, mahdotonta olla pitämättä.
Hänellä on huvittava ja tietyllä tavalla sarkastinen persoonallisuutensa. Siitsu antaa sarjalle todella paljon sitä huumoria, ja siitäkin huolimatta hahmo on edelleen onnistuttu pitämään vakavana. Se, miten tässä onnistuttiin, on edelleen täysi mysteeri meikäläiselle. Muutkin hahmot ovat ehdottomasti myös uskomattomalla tasolla. Sarjan vahvimpia puolia on ehdottomasti se, että joka ikiselle hahmolle on annettu se oma tarinansa, ja tekijät todellakin varmistivat sen, että jokaiselle hahmolle on annettu hyvä motiivi sekä persoonallisuutta. Tekisin tässä nyt listan omista suosikkihahmoistani, mutta yksinkertaisesti se lista sisältäisi varmaan puolet sarjan hahmoista. Sanon kuitenkin 5 suosikkiani. Colin Stutfield, Gino Weinberg, Lee Xinke, Charlie Fenette ja lopuksi vielä Nanali Lamberuge. Sanoisin, että nuo ovat ne suosikkini. Tekniseltä puoleltaan täytyy sanoa, että Code Geass oli kyllä aikaansa edellä. Animaatio on todella upean näköistä, etenkin kakkoskaudella. Joitakuita on häirinnyt pieni kulmikkuus ja hahmojen hoikkuus, mutta itseäni sekään ei ole ikinä haitannut. Musiikkikin on melko hyvää. Sanoessani tuon täytyy lisätä, että se ei ole lähellekään täydellistä. Ja kaikki kappaleet eivät todellakaan ole mitään parhaita ikinä. Mutta musiikki sopii todella hyvin antamaan sarjalle sen oikean tunnelmansa. Ainakin kun itse kuuntelen sitä, niin mulle tulee mieleen jokin kuninkaallinen hovi. Ja uskoisin, että tuo on juuri se, mitä säveltäjillä oli mielessä. Tää nyt on vähän tämmönen Royal-sarja. Lisäksi kaikki 5 openingia ja 4 endingia ovat laadultaan aivan täydellisiä. Yhtiä parhaimmista, mitä tiedän. Yksi asia, mikä on mielestäni vain pakko mainita, on, että kaikki tämä 2 päähenkilön välinen taistelu, sun muu, heittää todella suuren yhteyden Death Noteen. Siis miettikääpä nyt hetki. Molemmissa sarjoissa on 2 päähenkilöä, jotka ovat hieman antagonistisempia metodeiltaan, mutta joista kuitenkin erottuu se hyvä ja paha. Molemmissa sarjoissa antagonistisella päähenkilöllä on jonkinlainen yliluonnollinen voima, jolla he toteuttavat suunnitelmaansa muuttaa maailmaa. Molemmissa sarjoissa päähenkilöllä on jokin yliluonnollinen NS-kaveri, jolta voima on peräisin. Sanoin nyt vain nuo pari, mutta muitakin samankaltaisuuksia löytyy todella paljon. Itse huomasin Death Note samankaltaisuudet itse Geassia katsoessani, mutta sitten, kun olin katsonut Geassin loppuun, niin sainkin selville, että todella monet ovat verranneet näitä 2 sarjaa toisiinsa. Siis todella monet. Mutta siinähän olikin suunnilleen kaikki, mitä mulla on tästä sarjasta sanottavana, spoilaamattani liikaa. Paljon jäi sanomatta, mitä olisin halunnut kertoa, mutta valitettavasti, koska tahtoisin, että monet ainakin kokeilisivat Geassia, niin en tahdo spoilata liikaa. Itse en löydä sarjasta yhtäkään huonoa puolta, jolla olisi mitään väliä. Ja kuten alussa vihjailin, niin tämä tosiaan on se, ei ainoastaan suosikki anime, vaan suosikki sarjani kautta aikojen. Toivon, että tämä video herätti joidenkuiden mielenkiinnon Code Geassia kohtaan, mutta Ragiona kuittaa ja antaa Code Geass Hangyaku no Rurouchille 10/10.